Hei Saan, ja tänään mä kuvaan Espanjan ostokset videon, koska mä just olin Espanjassa ja nyt mä oon taas takas Suomessa. Mä yritin tehdä sellaisen hienon taustan tänne, mutta se ei oikein onnistunut. Mä yritin eikä tehdä tonne mun pöydälle, missä mä aina kuvaan, mut ei onnistu. Kaikki tupaitsa. Sen valkoisen hienon, mistä kone on ja kaikki, mut mä en saanut. Mulla ei ole täällä valkoisia tapetteja, niin se ei onnistu. Mut joo, mennään vaan suoraan videoon. Ekana mulla on tällainen lippis, mikä me saatiin kaupan päälle, kun me ostettiin Tax Freesta juttuja. Niin sen sai sieltä kaupan päälle. Ja mä en nyt oikein ole ihan varma, että sopiiks tää mulle. Tää ei nyt kyllä saa sopia. Ponnari irti ja lippis päähän. Tää ei niinku tälleen eestäpäin, tää näyttää ihan hirveeltä, mutta näin se näyttää ihan hienolta, mutta ei niinkään näytä oikein. Ja sit... Joo, hetki mä katon, miltä tää näyttää. Sano hintaa, koska me ostettiin Tax Freesta juttuja lentokentällä, niin se sai siitä. Mut... Joo. Ja hei, sori, jos mä katon niinku tonne koko ajan, koska et mä näen, että näkyykö nää, miten nää jutut. Mut seuraavaksi mulla on tällainen nallepaita. Tässä ei ole mitään muuta kuin harmaa tausta ja sitten nalleja. Tää ei oo ihan tarkka näköjään, mutta mä en voi sille mitään. Niin tällainen, tää maksoi 15 euroa, joo. Me tingittiin vähän. Mä teen aina silleen, että kun mä näytän jonkun vaatteen, niin mä vaihan sen mun päälle. Mä ostin tällaisia Pikachuja 2, koska toinen menee leville tuliaiseksi. Hetkinen. Ja toinen menee leville tuliaiseksi ja sitten... Tässä on tällainen valo, mutta tää, toi valo häikäisee, tuolta. Niin toi valo häikäisee tuolta, niin tässä ei näy kunnolla se valo. Tässä tää on ihan täynnä valoa, vaihtaa väriä, mutta se ei näy. Ja tää oli 4 euroa. 1. Sitten seuraava. Seuraava. Mulla on tällainen paita. Mä haluaisin nyt tää tarkentaa. Niin seuraavaksi mulla on tällainen paita, missä tää ei nyt tarkenna, niin tässä eessä lukee valkoisella natural. Sitten täällä sivulla tai täällä hihassa on tollanen tähtijuttu. Ja sitten täällä lukee valkoisella Natural Litteary. Ja sit täällä toisessa hihassa. Tää on ärsyttävää, kun mä katon koko ajan tonne, mut ei voi mitään. Mä haluan, että näette, mutta ette näe. Niin tässä hihassa on tällainen tasku, minne mahtuu ehkä niinku seteleitä. Mut joo. Ja siin niin. Tärkein juttu. Tässä paidassa on reikiä. Tää on täynnä tällaisia reikiä. Te ette nää ehkä. Mut joo, toi peili vähän. Sori, toi ei äsken tarkentanut tähän yhtään, mutta mä en nyt rupea näyttämään tätä uudestaan. Mutta niin, ja mun naama oli tossa lopussa aika outo, jos se tulee tähän videoon. Mut sit seuraava. On. Niin, ja tää paita oli 10 euroa. Sit Adidaksen T-paita. Mä en tiedä paljon tää maksoi, koska äiti osti tän mulle. Ja joo, niin. Ihan perus, missä on Adidaksen logo. Tuskin sitä täytyy enempää
Ai niin, mun piti aina vaihtaa. No mä jätän nyt ton Natural-jutun välistä ja vaihan ton Adidaksen. Sit tällainen miesten pitkä malli. Tää lukee LFT Man. Eli se on tän paidan merkki, toi L. Tai niinku tekijä on LFT. Ja joo. Se on tällainen ihan super pitkä paita. Ja sitten täällä alhaalla sivulla. Vitsi, miten mä saan näytettyä. Laitaisin vaikka noin tohon. Jotenkin. Niin mä en ole ihan varma, näettekö te, mutta jos te näette, niin tää tulee tähän videoon. Niin tässä. Niin tän saa tälleen auki, mut tuskin mä tuu ikinä pitää tätä auki. Sit täällä alhaalla, niin takana tää on pitempi. Ja sit tässä eessä tää on lyhempi. Niin tää on tällainen niinku tästä lähtee. Ja sitten niinku se on niinku tähän polviin asti. Ja nyt mä toivon, että näette. Tuu lähemmäs. Niin tässä saa auki. Tälle ja sit voi housuja näyttää, jos haluaa. Ja sitten terveen. Ja sitten tässä on niinku tällei pitempi juttu. Ja sit seuraavaksi tällainen hajuvesi. Tää ei ole mikään merkki kauhean kai. Mut niinku mä ostin tän kumminkin, kun tää tuoksuu hyvältä. Haluaisin, että YouTubeen tulisi sellainen juttu, että siihen tulisi haju, mitä täällä haisee, niin pystyisitte nyt haistamaan tätä mun kanssa. Mä voisin tästä vaan suihkauttaa siihen ja sitten te voisitte haistaa sitä. Joo, hyvä tuoksu. Täällä tulee silleen ruiskahtaa tolleen tollanen niinku vesipyssystä. Ja tää oli 6€. Ai niin, ja tää paita oli 8€. Sit seuraava. No niin, ja sit seuraavaks on Adidaksen huppari. Ja siis tää on ihan perus. Täällä on harmaat sisällä. Mä olisin halunnut, että se on valkoista, mutta se oli harmaata, niin ei se haittaa nyt. Ja sitten ihan perus. Ja mä vaihdan tänne päälle. Tänne itse asiassa mä voin laittaa sen vaan näin. Mutta tuossa on tuollainen outo tai tuollainen valo, niin se niin kun mulla on lämmin, niin nyt taas kiire laittaa tää päälle. Mut ei voi mitään. Ja täältä se näyttää päällä, ja tää oli 25€. Me tingittiin tää jostain 45€, niin 25€. Niin kun myyjät, mitä teette. Sit mulla oli vielä... Oi niin!